nuoruuden tulinkin aikaa, kun laitetaan ramivannetta alle. Se on niin nuoruuden aikaista, että Mika on ajanut silloin vielä kyllä mopoa. Ollaanko paneeloitu kattoon? Jäisikö mahahan kiinni? Eikö sun pitää, että se oli terästä, ettei kato, ei missään nimessä. Oli vähän homma. Oli nämä kaikki. Oli hyvä näköistä. No niin, Tepi. Taas tää vähän nuoruuden tulinkin aikaa, kun laitetaan ramivannetta alle. Se on kuule... Se on niin nuoruuden aikaista, että Mika on ajanut silloin vielä kyllä mopoa. Mulla oli kyllä valova ja oli tuunattu ja siinä oli ravivanteet. Niistä tulee semmoset vanteet. Mä sanon heti suoraan sen, että mä olisin halunnut semmoset pölärit, mitkä menee tänne sisälle. Elikkä, että ne menis tänne ja ne ois semmoset niinku lippavanteet. Mutta niitä ei oo saatavilla tähän kapiaan vanteeseen. Elikkä meillä on kapia vannekko, meillä on kapiat kumit, niin joudutaan laittaa tuollaiset siihen. Elikkä ei oo se tyyli, minkä olisin ite halunnut. Pussissahan oli semmoset lippamallit. Niin semmoset ois ollut makiammat, mutta ei se mitään. Silti meille tulee tollaset nytte. Mä oon siitä kuitenkin tyytyväinen, että ne on ne nyt paljon hienommat kuin perusvanteet. Että on sillä lailla asialliset. Ja justiin ruvetaan nyt katsoa, että miten asennus tapahtuu tämmösit. Niin mä en oo tutkinut, eikä selvästi varmaan Tepikaan ottanut tutkia. Mä luulen, että näillä ne tulee kiinni, mutta... Ehkä jopa siltä vai... Kato, ruuimeisseli, häh? Oho. Onkohan ykkösmeisseli? Kerran vääntää, niin menee rikki. Kato, kuin hyvän näköinen. Siis sehän näyttää ihan... Torksi vielä. Ai torsti! Ei ollut talttapää. Katohan. Mitenhän nämä laitetaan? Tuolla on hoikkiri. Ei ookaan. Muissahan oli tommoset pienet reijät. On 2. Kato, mä tiiin. Siinä on kato tässä näin, niin tämä kuule ihan vaan niin yksinkertaisesti. Se vaan levitetään tonne tavallaan. Se varmaan tulee kuule tänne väliin. Ja näihin ruuvataan kiinni. Joo, tämähän on ihan kätsy. Miten se menee tänne paikalle? Sitä joutuu vähän varmaan vänkäähän, niin kokeillaanpa vängätä. Onpa kätevä. Eli se oli vaan muuten kun lipsahuttaa sinne ja sen jälkeen kapselissa on 3 pultin reikää ja nehän laitetaan sitten vaan näin. Ui. Kyllä sitä asiallinen tulee. Miten sekä mä oon nyt niinkö, tää kärryprojekti, niin nyt on niinkö ensimmäisiä tämmöisiä tuunausosia haettu RST-stiililtä. Joo. Niin, tuunataanko me tätä paljon vai keskitytäänkö me sitten siihen veturin tuunaamiseen? Kyllä me pitää molempia tuunata. Pitää olla molemmat tuunattuja. Kukaan ei vielä tiedä sitä, että mikä veturi meille tulee. Mutta ei huolta, ei tiedetä myös mekään. Eli veturi uupuu vielä meiltä. Joo. Saa nähdä. Ostetaanko me semmonen millainen jenkesää ne vetää niillä laviskoilla lava-autolla. No tätä kärryä ei vielä laviskalla. Ei, tämä ei voi olla. Tämä ei ole. Semmonen, mitä formuloissa on käytetty, kato se rellu magnumihytti. Tiedätkö sä semmonen, kato ennen oli kato Renaultilla, se on semmonen neliskanttinen laatikko. Niin joo. Laitetaan semmonen. Se on niinkö 100 kertaa rumempi kuin tuommoinen pulla-auto. Tai sitten kato, tuossa olisi Volvo. Kyllä. Taitaa olla Romiputkethan pitää olla. No saat kuule ihan itse hitsata. Siinähän on mennyt... Pyryhän meille tekee. Pyry varmaan tekee, mutta ajattelepa nyt, jos sä otat tuommoiset 4 metriä pitkät rosterirännit ja tietenkin molemmin puolin, niin sehän maksaa omakotitalon verran se rosteri. Saa maksaa, mutta jos ruvetaan tuunaamaan, niin pitäähän se tuunata. Niin ollaanhan me romiin talotettu jo. Sävy. Se oli vähän se semmonen, ei se taida enempää mennä, mutta siis se oli ihan, se piti vaan loksahuttaa sinne, kun mä laitoin sen, mutta se oli semmonen, että siinä oli mahdollisuus tulla sormen päästä musta. Kato, eikö oo justiin sillä? Ai. Kato. Ei tullut sormen päästä musta. Ei. Ja nyt vaan kirraa sen sitten siihen. Otitko sä siihen listaan? Oli. Hyvä. Vedetään kiinni ja laitetaan paikalle. Ja nyt, kun siellä näitä kuorma-autotuunaajia tai laatikoston laittajia on, niin meillähän on tietenkin taas etujuttu teille, eli RST-stiililtä, RST-laitsilta, niin
Kaikki miinus 15 pinnaa koodilla KKM15, eli me tuunataan, niin te saattaa alennusta, kun te tuunaatte. Kyllä, käyttäkää koodia. Pitäisikö sun Teslaan tilata kanssa tuommoista? Saa nähdä, vois se passata siihenkin. Mä voin teille jo sanoa, ei passaa. Ei sitä tule siitä. Jossakin vaiheessa tulee hitti tästä taas. Katsotaanpa mitä se meidän pölykapseli vastaava täällä on saanut aikaiseksi. Noniin. Ja miestä enää missä. Teijo! Vessasta kuuluu ääni. Sehän sai kapselit paikalle. Ai. Kyllä neistä muuttuu äkkiä kun laittaa nuot ja nyt se on sitten kun siihen laitetaan, kun tulee sitten semmoset suojapellitykset, kato näin, niin sitten sieltä näkyy vaan nuot, niin on ne asiallisen näköiset. Kyllä kelpaa, orjomia. Mä käyn laittaa kaffin tippu. Mä olin teidän jo huolissaan, että missä sä oot. Mä oon ollut näitä ruuvaamassa. Nehän tuli paikalle. Ne ois paikallaan, yksi vielä toiselle puolelle. Elikkä ne tuli loppuviime aika nopeasti. Tää on aika nopsaa. Miten niin me lähdetään liikkeelle, niin vipojaako? Ei vipoja. Käytetään tätä pätkää sitten, kun kuvataanko täältä tää hallista pois, kun ne menee. Ei, hyvät ne on. Ollaanko me professional katon verhoilijoita? No, ei vielä kehuta kovin paljon tässä ehtii, kun ne on sitä alakohtailemaan. Sinne se on menossa. Siinä on rakennettu tellinki. Pikku liima on siinä. Milkkari haettiin lainaan tämmönen tiu. Jäisikö mahahan kiinni? No, jäis varmaan. Eikö sun pitää niin terästä, ettei kato, ei missään nimessä. Kokeillaanpa menisikö se sinne paikalle. Ei se mikään helppo homma oo tämä. Sitten kun nämäkin olisi voinut kyllä melkein teipata kokonaan, niin ei ainakaan osuisi niin herkästi tuonne systeemiä, mutta laitetaanpa tuohon noin. Täällä. Sehän on sillä lailla, että tässä on 2 sentin rako, niin nehän ei siis näy sieltä mihinkään. Vaikka siinä on tuossa esimerkiksi, niin on pieni ruttu. Siitä tulee tuommoinen, mutta koitetaanpa saada tuo loppu siihen paikalle vielä, niin jospa se siitä. Siellä se nyt ois. Katsotaan vähän, että kun lähdetään laittaa sitä, että pitääkö mun vähän käyttää tosta ylhäälle ja vähän kirrata tonne päin vai näkyykö se sieltä. Mutta ne nyt selviää sitten myöhemmässä vaiheessa, että minkäs näköinen se on, että erottaako sitä. Mutta pitää vieläkin muistaa, että siellä on sormen mentävä rako ja sitten se on musta siitä, että ei pitäisi periaatteessa näkyä kyllä millään tavalla. Ja se mikä tässä nyt on hieno, niin se toimii tosiaan äänieristeinä sitten meillä tai siis niinku akustiikkana. Niin siitä tulee kyllä hyvä. Ja täällä on valmis pinta. Eli nyt näette minkä näköinen tulee meidän kattoolle. Eli mä otin siitä suojamuovit pois. No nythän se peilaa tosi paljon, mutta siinä on myös tuo nauha Palostoresta, niin tuli tollanen nauha tai kisko, joka on niinku upotettuna tuolla. Niin, ja siellä on valo on sitten semmonen koppivalo, missä saa säätää värilämpötilaa. Mutta se oli hyvä ilta se. Täällä on kas niin Vainio nosti tätä. Eli kun täällä on tää rauta, niin se vähän niin kuin meillä tuossa oli esteenä, niin se nosti tämmöisellä korokerenkaalla meillä sitten, että se on nyt oikeassa korossa sitten tämä, kun siihen tulee se levy päälle, niin saatiin se. Ja sitten yksi pistorasia vielä hoksasi, että kannattaisi laittaa, niin vein vielä tuonne yhden rasian tänne näin. Vähän matalalla se on. Onpahan kuitenkin laitettu, että hoksasin, että tässä nurkkauksessa ei ole meillä pistorasiaa muuta kuin sängyssä sitten olisi ollut, ja tuolla takana, mutta tässä nurkkauksessa ei muuten olisi ollut. Kyllähän me saadaan tuonne ylös sitten vielä laitettu. Kyllä se tästä valmistuu. Siihen se rupiaa tulee. Juha mittaa siellä. Ja nyt laitettiin tuohon. Ja nyt kun tätä rupiaa kahtoon täältä, niin sitä ei niinkö sama millä tavalla se tuolla on, niin sitä ei erota, että onko se nyt vähän rutuusa tai ei. Mutta tulee näin niinkö vaikka siihen vasta 2 laitettu, niin näyttää kyllä aika kivalta. Värkkinähän tämä on tämmöstä päätypontti jatkettavaa, niin meillä ei tule yhtään hukkaa. Eli nyt Juha leikkasi tähän tämmöiseen
palasen, mikä on nyt oikean mittainen tuonne, niin me saadaan sitten tuolla toisella palasella lähteä tuolta. Ja sitten kun me lähdetään sillä toisella, niin ne sattuu aina eri kohtaan nuo jatkoskohat. Tässähän kyllä erottaa tuo jatkoskohan tuossa niin tuolla aika näkyvästi, mutta se on puu semmoista, että ei ole ollut niin pitkää mäntyä, mistä olisi saanut. Ja sitten, mutta se, että se ei tule samahan kohtaan aina, niin ei se sitten erotu, kun se vähän niin kuin häviää sinne, kun se jakautuu tuo jatkossa. Läpsäytetäänpä kiinni. Oi, kun se näyttää hyvältä. Tulee ihan viimeisen päälle ja ei oo tiedätkö semmonen mikä ostetaan, kato sitä 49 Ege palaa, vaan tää on ihan oikeaa puuta ja handmade in Finland. Tulee hyvän näköinen. Nyt semmonen ongelma mihin tultiin, tai siis eihän tämä nyt mitenkään ongelma eikä varsinkaan ei tiedostettu, vaan sitähän pitää vähän leikata tosta, että se saadaan. Ja kaiutin on ulkolaajasta 220 milliä, niin meidän pitäisi löytää joku semmonen pyöriä, joka on semmonen halkasia. Niin se helpottaa meitä. Mutta mä en tiedä, onko Juha vielä löytänyt mitään. Löysitkö sä jonkun? No, se on pakko tehdä tuosta levystä meille semmoinen. Mä käytään kahtoon kaastuolta, jos jotakin löytyisi. Vähän aikaa piti miettiä, että tässä meidän ruvettiin sahailee, että kumpaa suuntaa siitä tulee niinkö, ettei revi. Mutta mä olin ensin sitä mieltä toisinpäin, jos pian olla, mutta näköjään se on noin päin, että tuollain niin ei tuu repimisjälkiä. Siinä meidän kattosysteemi edistyy ja katsotaanpa miten se onnistuu. No niin, ja vielä kameralle näkyy. Oi pers. Mikä oli mikä oli mittavirhe paholainen? No niin, joo. Sanoppa mikä. Tuolta kato puolivälistä. Ai, ja siinä ei ollut leikkauskohta, ei ollut puolivälissä. No eihän se ole sillä päinkin. No ei se mitään. Tuota nyt onneksi on. Ja itse maalaaja on niin sitten jos sitä ei ole, niin joudut maalaahan, mutta Vähän tehdään lisää. onneksi oli tuommoinen lyhkänen pätkä. No joo. Tehdään uusi. Pitäisikö käyttää muuten nyt, kun tietää, kato meillä on tämä näin, niin missä on tullut näitä muita jälkiä. Kato, kun tässähän olisi jälki. Me käytetään tosiaan, väli on päätetty sillä, että se tulee testiin tää poikittain, niin kuin tuossa näkyy, niin kuin noin. Niin, me ollaan tätä yhtä käytetty ja se tipahti meillä maahankin. No ei tää kyllä itse asiassa näy täältä, koska siis se menee niin syvälle, niin tuo jälki ees. Ei sitä edes tuolta erottais, mutta ei ole väliä, laitetaan jotain, mutta kyllä se rupeaa nyt, ja justiin puhuttiin Juhan kanssa tuossa, että sävy sattui kyllä hyvin, ja kyllä se rupeaa sitten muuttuun tää sisusta tässä, kun sinne saadaan tuo ja näin, niin se, että tämä lääkäriolosuhteet rupeaa vähän vähenee, että se nyt näyttää hullulta näin, että täällä on niin paljon tuommoista valkoista seinää, mutta kyllä se vain tulee muuttua, ja sama rimaseinähän tulee tähän ja sitten tähän näin, että tulee aika paljon. Tuo. Joo, just siihen mä näytinkin, että siihen tulee semmonen ja näin. Ja sitten laitetaan tähän sängyn kohdille, niin tulee sitten vähän kalustelevyä, joka on sitten meidän keittiökaappien värinen, eli tämmönen beike. Se vähän huono, se kameralta näyttää niin vaalialta, vaan se näyttää ihan valkoiselta, mutta ei se oo. Kyllä se on ihan tommonen hiekan värinen. Katsotaan, siihen uusi palanen ja kyllä se siitä jatkuu ja eteen. Ollaanko paneeloitu kattoon? Melkein valmis. Siitä jatkettiin, kun Mikan kanssa vähän eilen sitä aloitettiin ja sitten kun alkoi nuo kaiuttimen kohdat tulee vastaan, niin sitten me tehtiin ilta ja tulin kanssa jatkaa. Kyllä tulee siistin näköiset nuo. Muuttuu kyllä ilma on erinäköiseksi. Lähdetäänkö käymään kohta syömässä ja sitten jatketaan. Ei olla aivan hirveästi päästy eteenpäin siitä äskeisestä. On se No on joo. Veettiin tuonne noita ledinauhan johtoja ja sitten tuli sähkömies ja sanoi, että siellä on yksi karva liian vähän. Mä luulin, että se riittää, että sinne menee ja tulee karva, mutta sinne piti olla vielä 3. Niin. Sitten nyt värkätty niitä sinne. Nyt päästään taas jatkaa rima-asennusta. Eikö niin? Yritetään ainakin. Joo. Asiallisen näköiset kyllä tulee nuo valot systeemit tuonne. Ja kaiuttimet. Mutta on työläs tehdä. On todella työläs.
Vielä yhdelle ledinauhalle pitää saada tonne sitten tehtyä, mutta kyllä sekö tässä vielä hetken jatketaan. Niin. Joo, ei luovuteta. Ei. Noniin. Sinne olisi katto tehty. Ja vähän leviäkin palamispaikalla. Niin. Oli vähän homma. Oli ne vain taikinaminen. Tuo tuli hyvän näköinen. On se kyllä siisti. Niin mitä sitten tehdään? Niin me tehdään.